Jes, eli tässä olisi tällainen sviippi arbekkio, missä on lisättynä sitten tappingia samalla. Tämä on ehkä tuollaisen niin kuin vähän Aleksi Laiho-tyyppinen likki, mitä se käyttää aika paljon. Mä oon käyttänyt tätä likkiä myös Sweatily Drop-nimisessä videossa, mikä me ollaan meidän Artun kanssa dubunattu. Se voi löytyä sieltä ensimmäisestä versiosta. Eli tämä likki perustuu siihen, että tässä mennään A-duuri, H-duuri ja sitten sismolli ylös ja täpätään ne sitten samalla kun mennään ylös, niin sitten sieltä täpäten alas. Eli lähdetään eka A-duuri-sviipistä, joka on... Näin, sitten tullaan täppiosuuteen, mikä on käytännössä täysin niin kuin kolmisointu täppi vaan alaspäin. Silleen, että mennään ihan täysin niin kuin soinnun ääniä vaan. Eli... Sitten toistetaan toi sama. Ja sitten viimeisenä siirrytään tuohon sismolliin. Ja siinä olisi käytännössä koko likki. Eli se menisi näin.